hyöty tästä koulutuksesta se, että kun mulla ei ollut aikaisemmin kaupan alan koulutusta, vaan mulla oli eläintenhoidon tutkinto, mikä tietty eläinkaupassa on hyödyllinen, mutta kun mä pääsin opiskelemaan kaupan alaa, niin mä pääsin eteneen vastuumyyjäksi, mikä ainoastaan on mahdollista tämän koulutuksen takia. Mun mielestä sopimus oli helppo, ja varsinkin kun se oli meille opiskelijoille maksuton. Ja tosiaan työssä on mennyt ihan työn ohella, se on ollut tosi joustavaa. Työpaikka tietty sitoutuu tähän, niin meillä on just sopivasti saanut työvuorot sovittu niin, että niin se ei haittaa koulussa käyntiä ja koulun käyntiä haittaa töissä käyntiä. Oli helppo, meillä kävi niin työpaikalla sovittuna ajankohtana oppisopimuksen edustaja keskustelemassa, sopimassa meidän myymäläpäällikön ja mun kanssa ne asiat. Et siinä meni semmonen reilu 40 minuuttia ja se oli tosi näppärä ja tosi informatiivinen. Keskustelu myös hänen kanssa, että hän ei vienyt työaikaa eikä mitään, koska se oli niin nopeasti kasassa. Mutta kuitenkin niin kattava, että ei jäänyt mitään epäselvyyksiä. Ja itse olen tykännyt tosi paljon koulutuksista. Jos joku muu kaupan alan ihminen, jota ei ole vielä niin koulutusta siihen, niin kyllä mä suosittelen tätä ihan lämpimästi. Että on ollut helppo tapa saada se koulutus. Vaikka onhan se kiva kouluttautua lisää, se hyödyttää myös jatkossa. Vaikka.